Niin. Nyt on rek päällä. Tällä viikolla on teema ihminen ja lähipiiri. Eli se on se meidän ensimmäinen teema. Ja nyt tänään puhutaan omasta elämästä. Ja mä ajattelen, että mulla on tuossa muutama sellainen ihan tärkeä verbi, joita tarvitaan, kun keskustellaan. Mutta katsotaan, mihin mun notes katosi. Otetaanpa vielä uudestaan. Mä haluan myöskin tuon, että mä voin kirjoittaa sinne. Noin. Nyt on myös notes siinä ja mä vähän muokkaan vielä, että näkyy kaikki. Okei. Ja kun puhutaan omasta elämästä, niin siinä on aina tärkeää se, että millä tavalla me informoidaan siitä meidän historiasta, mitä aikamuotoa me käytetään, ja sitä lähdetään nyt tänään treenaamaan. Ja ihan ensimmäinen tämä tuttu juttu, mä voin aloittaa, eli mä olen syntynyt Tampereella vuonna 1968. Ja mulla oli pieni perhe, mä olin meidän perheen esikoinen, mikä tarkoittaa, tiedätkö Maria, mitä tarkoittaa esikoinen? Ei. Se on niin kuin ensimmäinen lapsi perheessä. Sitten voi olla keskimmäinen ja sitten kuopus on se niin kuin nuorin viimeinen lapsi perheessä. Ja meidän perheessä on vain kaksi tyttöä. Mun isällä ja äidillä on vain kaksi tyttöä ja mä olin esikoinen, eli se ensimmäinen lapsi. Ja myös mä olin koko suvun ensimmäinen lapsen lapsi, eli mun mummojen ja pappojen ensimmäinen lapsen lapsi. Eli mä sain paljon huomiota, koska mä olin numero yksi silloin ensimmäinen. Mulla oli pieni, mukava perhe. Äiti oli sairaanhoitaja ja isä oli insinööri. Ja isä matkusti tosi paljon Euroopassa ja monissa maissa rakentamassa paperitehtaita. Ja mitähän vielä? Mulla on aika iso ikäero mun siskon kanssa. Meillä on 12 vuotta ikäeroa, eli minä olin tosi pitkän aikaa perheen ainoa lapsi. Ja sitten mun pikkusisko syntyi. On tosi vaikea, tässä on kysymys, että mikä on ensimmäinen asia, jonka sä muistat. Niin mä en ole ihan varma, onko se ensimmäinen asia, mutta muistan, kun mä olin ihan pieni, ehkä 3 tai 4 vuotta. Ja mä olin mummon ja papan, eli mun isovanhempien kanssa marjassa tai sienessä. Mitä tarkoittaa, Maria, olla marjassa tai sienessä? Kun me poimimme marjoja. Joo. Onko se marjassa? Ja joo. Kun poimimme sieniä, se on olla sienessä, kyllä. Okay. Joo, joo. Ja silloin satoi tosi paljon vettä. Se oli loppukesä tai alkusyksy ja oli vähän ehkä kylmä. Ja mummolla oli termospullossa. Tiedätkö, mikä on termospullo?
Joo. Kahvia. Se oli ensimmäinen kerta, kun mä maistoin kuumaa kahvia, kun oli vähän kylmä metsässä ja mummo antoi mulle vähän kuumaa kahvia. Se oli tosi pahaa, mutta se on yksi vanha muisto. Nyt Maria on sun vuoro. Haluatko kertoa? Ei tarvitse puhua totta, saat ihan vapaasti keksiä itsellesi syntymäpaikan ja perheen. Ja muistonkin, jos haluat. Joo, Marialla taitaa olla sama juttu kuin Katjalla, että siellä on lapset iltapuuhissa, mutta katsotaan, jos lapset sallivat puhua vähän. Mä voin sitten leikata tästä myöhemmin pois, jos siellä on. Joo, okei. No niin, kokeile. Joo, okei. Minä olen Maria. Minä olen syntynyt 3. päivä tammikuussa vuonna 1991. Okei. Okay. Joo. Koko ikäni minä olin asunut Algeriassa. Isossa kaupungissa. Minä lapsuudessani olin todella tuhma. Ai. Tuhma, energinen, mutta huipu lapsi. Tarkoittaako se niin kuin sellainen tosi lahjakas talentid? Joo. Joo. Eli... Joo, huipulapsi. Minä aloitin koulun, kun tautin 4 vuotta. Oho. Joo, tosi pieni. Anteeksi, mä keskeytän. Minkä ikäisenä Algeriassa normaalisti lapset aloittaa? Se on 4 vuotta. Okei. Okay. Se on normaali. Joo, joo. Okei. Okay. Joo. Minä opiskelin koulussa noin 10 vuotta. Ja sitten minä pääsin lukioon. Joo, ja lapsina minulla oli iso perhe, minulla on 5 siskoa ja 1 veli. Minun äiti on kotiäiti ja minun isä on ehkä rakennusinsinööri. Voinko kertoa jotakin kouluun liittyä? Ei ehkä tarvi vielä, koska me puhutaan kohta myöhemmin vielä lisää, niin voit ehkä kertoa sen muiston. Okei. Minun ensimmäinen asia, jonka minä muistan, ehkä minun mummoni. Hän on täysin vanha, kun olin pieni. Hän on täysin vanha ja hän tukasi minusta todella paljon. Ja minä nukuin mummon kanssa, joka vuola. Kun olen lapsi. Joo. Sä nukuit mummon, tiedätkö, kainalossa. Joo, kainalossa, joo. Joo. Joo, mä nukuin mummon kanssa tai mummon kainalossa joka yö. Silloin kun sulla on toi sana joka, niin sun ei tarvi sanoa yönä, vaan joka yö. Perusmuoto riittää siinä. Okei.
Hyvä, okei. No, sitten mennään eteenpäin, koska täällä on sitten lapsuus. Ja katsotaan, täällä on lisää kysymyksiä. Mulla on täällä aika paljon kysymyksiä. Täällä tulee sitten vasta koulu vähän myöhemmin, niin sä voit siinä kertoa koulumuistoja. Mutta mä kerron sulle vähän mun lapsuudesta ensin. Mä ajattelen, että mun lapsuus oli tosi onnellinen. Mä olin myös tosi paljon mummon ja papan kanssa ja erityisesti papan kanssa mulla oli tosi läheinen suhde. Meillä oli yhteisiä salaisuuksia aina ja hän rakasti minua yli kaiken. Eli minä olin tärkeä hänelle ja hän oli tosi tärkeä minulle ja totta kai vanhemmat myös. No sä kerroit, että lapsena sä olit aika villi mitä sä sanoit, tuhma, energinen, mutta se voi tarkoittaa myös sitä, että tekee paljon asioita, on paljon energiaa. Mulla myös oli paljon energiaa, mä tykkäsin kiipeillä puissa ja olin aika sporttinen, tykkäsin ratsastaa ja leikkiä pyörällä ja usein kaaduin pyörällä, koska menin liian nopeasti ja tykkäsin leikkiä paljon poikien kanssa. En tykännyt kotileikeistä kovin paljon. No joo, paljon asioita voisi kertoa. Ja mun ystäviä olivat pienenä, no esimerkiksi, no mulla ei ollut paljon sellaisia läheisiä ystäviä, oli paljon kavereita, mutta Johanna oli mun parhaan ystävän nimi ja hänen kanssa minä jaoin kaiken. Me teimme yhdessä kaikkia, juttelimme, luistelimme, teimme kaikkia, ehkä leikimme, pelasimme. Se oli tärkeä ystävä lapsena. Haluatko kertoa jotakin sinun lapsuudesta lisää? Minä olin ihan vilja lapsi ja minä olin tosi energinen reipas lapsi. Minun lapsuus oli ihan onnellinen, koska minulla on iso perhe ja me asuimme yhdessä ja me leikitään yhdessä ja suurellaan yhdessä. Minun kotona mummoni ja ukkoni asuivat meidän kotona ja me tapasimme heidät joka päivittäin. Lapsena minä tukasin leikkiä. Leikkiä, puurailia. Puuraila. Ja minä leikin yleensä kotona. Minun siskot ja veljen kanssa. Siskojen ja veljen kanssa. Minulla ei ollut paljon ystäviä, kun olen lapsi, koska minulla on iso perhe ja yleensä, koska me leikimme kotona.
siksi minun sisarukset ovat riitaa minulle. Joo. Kyllä. Ei ollut aika. Joo. Joo, kyllä. Eli ei ollut paljon muita ystäviä, koska oli iso perhe ja yhteisö on hyvä sana. Se sun perhe oli sellainen yhteisö, community. Siinä oli paljon, paljon ihmisiä ympärillä ja sen lisäksi ei oikeastaan tarvitse paljon enempää. No sitten mennään vähän eteenpäin koulussa ja opiskelemassa, niin mä kerron vähän, mitä mä ajattelen koulusta. Mä en hirveästi tykännyt koulussa. Mä olin tosi hyvä koulussa ja mä osasin lukea jo, kun mä aloitin koulun ja mä tein kaiken nopeasti. Ja mulla oli tosi, tosi, tosi tylsää koulussa, koska tuntui, että täytyi aina vaan odottaa ja odottaa ja ei ollut tarpeeksi paljon tehtäviä. Mun lempiaineet vähän vaihteli. Se riippui siitä, ehkä oliko siellä jotain mielenkiintoista, mutta kaikki taideaineet, kuvaamataito, Suomessa on piirustus, kuvaamataito, taide, liikunta. Mä tykkäsin niistä tosi paljon. Joskus myöhemmin mä tykkäsin paljon matematiikasta, joskus mä tykkäsin historiasta. Se vähän riippui tilanteesta. Ja no, mä kävin peruskoulua Suomessa kaikki käyvät 9 vuotta. Sitten mä kävin lukiota, mutta mä kävin lukiosta, olikohan 2 vuotta päivälukiossa ja sitten viimeisen vuoden mä kävin iltalukiossa, mä olin töissä samaan aikaan. Ja sitten sen jälkeen olen opiskellut vielä paljon monta vuotta yliopistossa, mutta mä olin aina töissä samaan aikaan, eli en valmistunut ihan nopeasti, jos muistan oikein, muistaakseni 8 vuotta mulla meni yliopistossa ja sitten sen jälkeenkin olen opiskellut paljon ja myös nyt opiskelen, että varmaan ainakin 20 vuotta, 25 vuotta on opiskeluhistoriaa. Entäs sä, Maria, tykkäsitkö sä koulusta? Ei ihan tykkäsin, mutta joo, minä tykkäsin koulusta. Miksi? Koska minä olin, koska koulussa minun sisarukset ovat minun kanssa koulussakin, eikä taulla me leikimme yhdessä, ihan sen kotona, me olimme samassa koulussa. Siksi se oli ihan sama kuin kotona tai koulu. Ei ihan iso vaihto. Minun lempiaineeni oli matematiikka. Minä tukan matematiikasta. Minä kävin koulua, kun olin 4 vuotta, minä menin ehkä puoli vuotta päiväkotiin ja sitten minä menin kouluun ja olin koulussa noin 10 vuotta ja sitten minä pääsin lukioon. Sanoitko, mä kävin koulua ehkä 10 vuotta? 10 vuotta, joo. Joo, noin 10 vuotta. Ja sitten sä menit lukioon. Joo. Joo. Muistatko, kuinka monta vuotta sitten, onko lukio 3 vai 4 vuotta? Se on 2 vuotta, vain 2. Se on 2 vuotta, joo. Onko sulla sitten sen jälkeen opiskeluhistoriaa vielä? Joo, joo. Lukio on
jälkeen minä pyrin opiskelemaan yliopistoon lääketieteelliseen. Ja sitten minä pääsin lääketieteelliseen. Sitten noin 5 vuotta yliopistossa. Ja sen jälkeen minä valmistuin vuonna 2014 yliopistossa lääkäriksi. Ja sitten minä menen minä työskentelen erikoistuva lääkärinä noin 4 vuotta päivällä. Ja kun minä suurusteltiin mieheni ja sitten minä mentiin naimisiin. Sitten minä muutin Suomeen vuonna 2020. Aloitko sä silloin 2020 opiskella suomea? Minä vain opiskelin suomen kieltä nyt. Minä opiskelin vain suomen kieltä nyt tällä hetkellä, joo. Mutta opiskelitko sä jo Albaniassa suomea vai aloitko sä silloin, kun sä muutit Suomeen? Nyt, kun minä muutin Suomeen, sitten joo. Minä aloitin. Joo. Sulla on tosi pitkä kouluhistoria. Sä sanoit, että lakitieteellinen tiedekunta, niin opiskelevatko lääkärit lakitieteellisessä? Vai onko se luonnontieteellinen? No, se on lääkäritiede. Joo, onkohan se, olisiko se sitten niin kuin lääketieteellinen, koska joo, lääketieteellinen tiedekunta just, joo. Okei, joo, ja sä olet erikoistunut myös. Joo. Joo, okei. No koulun jälkeen, mä olen niin vanha, että mulla on paljon tapahtumia koulun jälkeen, mutta on monenlainen työhistoria ja jos mä nyt jotakin kerron, niin koulun jälkeen mä olen ollut työssä ainakin 20 eri paikassa ja silloin opiskeluaikana mä olin tehdastyössä, olin siivoustyössä monenlaisessa, mutta sitten olin 18 vuotta töissä kotoutumiskoulutuksessa, eli olin suomen kielen ja kulttuurin opettajana ennen Gimaraa. Ja sitten olen ollut myös asiantuntijana monenlaisissa projekteissa ja kehittämistehtävissä ja verkkokoulutuksen ja teknologian kehittämisessä. Mutta koulun jälkeen tein tosi paljon erilaisia töitä. Ja tuossa on tuo kysymys, että kuinka vanha olit, kun koulu loppui, niin mä en tiedä, koska mä opiskelen vielä, niin voi olla, että mä olen 100-vuotias, kun viimeinen koulu loppuu, mutta ehkä sitten, kun ammattiopinnot loppui, niin ehkä mä olen joku 24 tai 25. Entä sä? Ihan vapaasti voit kertoa, mitä ajattelet, että mitä teit koulun jälkeen? Kun minä valmistuin yliopistosta, minä olin ehkä 25 vuotta vanha. Ja sitten minä työuran menin sairaalaan ja olin minä työskentelin tai opiskelin yhdessä. Samaan aikaan? Joo. 5 vuotta. Ja samassa paikassa. Joo, oliko se erikoistumisopinnot? Joo, se on.
Joo, okei, okei. Saako kysyä, mihin sä erikoistuit? Oliko sulla joku sydänkirurgia tai? Joo, se on lasten lääketiede. Joo. Okei, joo. Hyvä. Haluatko lisätä vielä jotakin? Onko? Joo, ei, minun mielestäni on ihan ok. Okei, se riittää tähän ihan hyvin. Ja sitten katsotaan, meillä on täällä muutama tai oikeastaan kaksi slaidia vielä. Ja nyt mä haluan tarkistaa, sä puhut varsin hienosti sillä tavalla, että sä käytät näitä rektioita aika oikein. Mun ei tarvitse paljon korjata tuolla, mutta tarkistetaan vielä. Tässä on muutama sana opiskella mitä. Eli sä opiskelit lääketiedettä. No mä voin kertoa, että mä opiskelin, mun pääaine oli suomen kieli. Mä opiskelin suomen kieltä ja kirjallisuutta. Tiedätkö, mikä on kirjallisuus? Joo, literature. Joo, kyllä, kyllä. Mulla oli sivuaine kirjallisuus. Ja no, mä opin esimerkiksi tutkimusta tai kielihistoriaa tai suomea vieraana kielenä. Ja sitten mä koulussa opettelin tai harjoittelin, no jos mennään ihan sinne peruskouluun, niin siellä harjoittelin esimerkiksi matematiikkaa, historiaa, biologiaa, maantiedettä. Mä pyrin Turun yliopistoon tai Tampereen yliopistoon tai nyt tällä hetkellä Lappeenrannan tekniseen yliopistoon mä pyrin, eli se on se, mä lähetän hakemuksen ja mä haen paikkaa siellä, mä pyrin sinne. Ja sitten mä pääsin töihin tai mä pääsin opiskelemaan, esimerkiksi pääsin LUT-yliopistoon opiskelemaan. Monta vuotta sitten valmistuin mistä? Valmistuin Tampereen yliopistosta, valmistuin mistä, olin työssä, missä, olin työssä koulutuskeskus Salpauksessa 18 vuotta, olin työssä minä, olin työssä opettajana, suomen kielen opettajana. Tapasin siellä minun upeat kollegat, joilta opin tosi, tosi paljon asioita ja tutustuin kollegoihin, keneen ja mihin. Niin nyt sä voisit kertoa sun elämästä pienen storin, jossa sä voisit käyttää näitä. Ei tarvitse käyttää kaikkia, mutta mä vähän kuuntelen, että onko sulla kaikki näiden verbien rektiot oikealla paikallaan. Mä vähän luulen, että on, mutta kuunnellaan. Okei. Okay. So, minä opiskelin suomia tällä hetkellä. Minä opin puoraimimaan. Kun olin lapsi. Minä harjoitelin puurailemaan isäni kanssa, kun olin lapsi, kun olin noin 20 vuotta vanha, minä puurin opiskelemaan yliopistoon. Yliopistoon. Sitten minä pääsin yliopistoon ja sitten vuonna 2014 minä valmistuin lääkäriksi yliopistosta.
minä olin sitten yliopiston jälkeen minä olin toissa lääkärinä sairaalassa. Isossa sairaalassa oma kotimaassa. Minä tapasin mieheni kun olin sairaalassa. Minä tutustuin hänen. Minä tutustuin hänen vuonna 2016. Ja yksitoista. 16. 16, okei, okay, joo. Joo, ja me suurestelimme vähän aikaa ja sitten me mentiin näin. Ja sitten vuonna 2020 minä muutin Suomeen. Minä asuin vähän aikaa yksin omassa kotimaassa ja sitten minä muutin Suomeen. Joo. Onko sun mies myös lääkäri? Ei, hän on tohtori. Hän on tuossa yliopistossa. Joo, okei. Joo, hän ei ole lääkäri, mutta hän on tohtori. Joo, mä ajattelin, että hän voisi olla lääkäri, koska te olette tutustuneet ehkä sairaalassa, vai oliko se sairaalan ulkopuolella? Ulkopuolella. Okei, joo. Joo, mutta hei, tosi hienosti sä käytät näitä rektioita. Oliko tässä sulle mikään sana uusi? Kaikki on tuttu. Joo, nämä on tällaisia ihan perussanoja, joita sä tarvitset, kun sä kerrot elämästä. Ja sä jo oikeastaan kerroitkin aika paljon, mutta sitten vielä ehkä sellainen pieni gallup tähän lopuksi. Mitkä on sun mielestä sun tärkeimmät tapahtumat sun elämässä? Mun on, jos mä itse vastaan tähän kysymykseen, että mitkä olisi mun elämän tärkeimmät tapahtumat, niin niitä on kyllä tosi vaikea kategorisoida ja päättää, että mikä olisi tärkein, mutta ehkä silloin, kun muutin kotoa vanhempien luota pois, niin ehkä se on ollut yksi aika iso tapahtuma. Mä muutin Turkuun töihin silloin ja ehkä sitten nyt mä asun tällä hetkellä Lahdessa, niin ehkä muutto Lahteen oli iso juttu, koska mä ajattelen, että mä tulin tänne vain käymään, mutta nyt olen ollut jo 20 vuotta täällä. Tietysti lasten syntymät ovat olleet tosi isoja juttuja ja monien ystävien tapaamiset, monet ystävät. Ja mun täytyy sanoa, että kun mä olin siellä töissä Salppauksessa kotoutumiskoulutuksessa, niin mä sain siellä todella tärkeitä ystäviä, niin ehkä se työpaikka oli mulle myös tosi tosi tärkeä. Entä sä? Se on vähän vaikea kysymys. Joo. Mutta koska kaikki tapahtumat ovat tärkeitä minusta. Mutta ensimmäinen tärkeä asia, kun minä vaihdoin kouluun, kun olin noin 10 vuotta, se on ihan tärkeä, tai minä muistin, että olin todella ikävä, ja se oli ihan syyllinen aika, koska meillä on, minä olin jo kauan samassa koulussa, ja se oli vaikea
vaihtoa. Ja toinen iso tärkeä tapahtuma on, kun minä pääsin yliopistoon. Olen onnellinen yliopistoon päätystä. Ja sitten kolmas tärkein asia voi olla, kun me mentiin naimisiin vuonna 2016. Joo. Ja sitten neljäs tärkeä asia oli, kun mun ensimmäinen lapsi syntyi. Minä olin todella onnellinen, kun mun ensimmäinen lapsi syntyi. Minä vuonna se tapahtui? 2018. Joo, okei. Okay. Eli hän on aika pikkuinen vielä. Joo. Joo. Joo, ja sä sanoit, että ensimmäinen lapsi, niin onko sulla monta lasta tällä hetkellä? Vain kaksi lasta tällä hetkellä. Joo, se on ihan, kun he ovat pieniä, niin riittää paljon tekemistä. Joo. Kyllä. Hyvä. Tänään meillä ei ole muita tehtäviä. Otin tämän elämäkerran ihan siksi, että halusin vähän testata tätä materiaalia. Ja nyt jos haluat kysyä minulta jotakin tai haluat kertoa jotakin lisää tai haluat kommentoida, niin on mahdollisuus siihen vielä ennen kuin lopetamme. Tuleeko sinulle jotakin kielestä kysymyksiä tai mitä vaan? Ja Katja myös voit kysyä, jos haluat. Ajatuksia, kysymyksiä, kommentteja. Oli Maria tosi mielenkiintoista kuulla sinun historiasta asioita, joita sä kerroit. Ja erityisesti just se, että se on varmasti ihan erilaista, jos on kaikki sisarukset opiskelee samassa koulussa kuin sä. Se on varmaan aika turvallinen tunne. Joo, minun lapsuudessani oli ihan onnellinen aika. Nyt minä kaipaan siitä. Joo, sulla on ihania muistoja lapsuudesta ja toivottavasti sun lapsille ja Katjan lapsille myös ja kaikkien lapsille on turvallista siellä koulussa, ei ole kiusaamista. Ja sitten jos on isosisko, pikkuveli, isoveli on samassa koulussa, niin se on aina sellainen hyvä asia, kun sitten jos on joku ongelma siellä, niin he tulevat auttamaan, kun ovat samaa perhettä. Riitelittekö te tosi paljon sisarusten kanssa? Joo, joskus, mutta se ei ole iso taistelu. Joo. Pieni eka me riitelemme vähän, ei ole iso, mutta joo, joskus. Joo, puhutaan, että sisarukset aika usein. He ovat ehkä kateellisia toisilleen, toinen saa ehkä enemmän jotakin ja sitten voi olla, että tulee jotakin pientä riitaa siellä. No, mutta, minä luulen, että minun isäni tai minun äiti ihan yritävät tasapainotella, että kaikki lapset saavat uhtaa asiaa. Joo. Eli he olivat hyvin tasapuolisia. Sä sanoit hienosti, he yrittivät tasapainotella.
tarkkaan tasapainotella, että kaikki saavat yhtä paljon asioita, esimerkiksi jäätelöä tai jotakin, mitä vaan. Joo. Ja mä muistan myös, minun mummolle oli tosi tärkeää, erityisesti varmaan vanhemmille myös, mutta muistan, että minun mummo oli tosi tarkka siitä, että hän tasapuolisesti halusi antaa kaikille saman verran asioita, mutta se on tietysti, se on vähän suhteellista myös, toinen tarvitsee enemmän jotakin toista ja toinen tarvitsee toista, että se ei ole ihan helppo juttu. Okei, sama kysymys tuli ukitettiin tosi yleisesti, että sinä voit kirjoita letter to a friend to join competition. Mitä kilpailu on? Miksi kutsut ustava? Milloin ja missä ja miten voit voita? Tämä on vähän vaikea minulle sama kysymys. Eli kilpailu, eli oliko se sama kysymys vai eri kysymys? Sama kysymys. Tämä on yksi kysymys ja sillä on neljä tai kolme osaa. Okei, okay, joo. Sinä voit kirjoita ehkä kirje ja kirjeessä. Sinä voit kirjoita, että mitä kilpailu on. Miksi kutsut ystävää, milloin ja missä ja miten voin voittaa? Okei. Okay. Miksi kutsut ystävää ja milloin ja oliko miksi voit voittaa? Joo, milloin ja missä ja miten voin voittaa? Ja miten voit voittaa ystävän? Miten sä vastasit siihen? En vielä, minä en tiedä, voinko kirjoita ehkä jalkapallo-ottelussa, onko se ok tai ei? Kyllä, varmaan voi, ja siinä voi varmaan vastata hyvin monella tavalla, mutta jos multa kysytään sitä, että mitä kilpailu on, niin, ja miksi kutsut ystävää jossakin kilpailutilanteessa, niin se on ehkä sellainen vähän niin kuin leikki tai leikillinen, pelillinen asia, että juuri jalkapalloottelussa, koripalloottelussa, niin sä taistelet kyllä sitä sun partneria vastaan, se on sun vastustaja, eli sä voit kutsua häntä vastustajaksi tai sitten pelipartneriksi. Ja kyllä mä ajattelen, että en tiedä oletko sä samaa mieltä, mutta mä ajattelen, että jos mä olen rehellinen, niin en mä niin kuin esitä, en mä anna toisen ihmisen voittaa minua sen takia. Kyllä mä ajattelen, että mä yritän parhaani pelissä ja sitten mä häviän aidosti tai voitan aidosti, mutta tuo kysymys varmaan tarkoittaa juuri sitä, että esitätkö sä, että sä teet vähän huonommin, vaikka shakkipelissä sä pelaat tahallasi väärin tai sitten jossakin pelissä annat sun ystävän voittaa sen takia, että hän on ystävä. Mitä sä ajattelet? Annatko sä ystävän voittaa ja et yritä paljon vai teetkö sä kaikkesi, että sä voittaisit itse? No, minä voin voittaa itse. Minä en voi halua, että ystävä voittaa. Joo, mä ajattelen, että se olisi epärehellistä, jos mä olisin vihainen sinulle, jos mä pelaisin sinun kanssa ja sinä antaisit tahallasi. Mä kirjoitan tähän, onko tuttu sana tahallaan. Eli minä tavallaan I play this way that you win. Et minä annan sinut tahallaan tai minä pelaan tahallaan huonosti, niin en minä tykkäisi siitä. Joo, okay. Eli mielestäsi mikä on hyvä kilpailu?
jotta minä voin kirjoita paljon. Mutta onko se kysymys, mitä kilpailu on, vai onko se kysymys, että mikä kilpailu? Se on mitä kilpailu on. Niin, koska jos se on mikä kilpailu on, niin silloin sun täytyy valita esimerkiksi jalkapallo, koripallo tai joku toinen laji. Mutta jos kysymys on, mitä kilpailu on, niin what competition? Actually, se on filosofinen kysymys. Joo. Eli silloin sun ei tarvitse edes kertoa, että onko se joku laji tai joku. Eli kilpailu on sellaista, että haastetaan toista ihmistä. Minä haastan sinua aina parempaan ja parempaan suoritukseen. Minä haluan, että myös sinä opit ja olet koko ajan parempi. Mitä sä ajattelet, mitä kilpailu on? Eli jos kysymys on, mikä kilpailu on, niin sitten se on se konkreettinen jalkapallo, koripallo, mutta mitä kilpailu on, niin sitten se on, mitä elämä on, sen tyyppinen kilpailu tai kysymys. Mitä sä vastaisit? Mitä kilpailua? Minä luulin, että minä voin kirjoita jalkapallosta, mutta en ole varma. Kyllä sä varmasti voit kirjoittaa jalkapallosta, mutta se on, sitten sä voit niin kuin kertoa siinä, että esimerkiksi mä kerron jalkapallosta, mutta mä luulen, että kysymys on ehkä tämä ensimmäinen, en nyt tiedä tarkasti sitä kysymystä. Joo. Ehkä se voi olla, mikä kilpailu on. Joo, jos se on niin, niin sitten tosiaan sä voit ihan hyvin kertoa vaikka jalkapallo, kori, pallo, mikä vaan sakki, kaikki käy. Ja sitten tämä on niin kuin filosofinen kysymys. Kumpi se vaan on. Joo. Ja miksi kutsut ystävää, niin jos on kilpailusituaatio, kilpailutilanne, niin hän on vastustaja, tai sitten hän voi olla ystävä, mutta kuitenkin vastustaja, hän on oppositiossa sinulle. Joo. Mutta tässä tuli mun mielestä kaksi hyvää sanaa, eli tämä olla tosissaan, olla tosissaan, eli on aito, real, ei feikkaa, ei ole sellaista feikkipeliä. Ja sitten, oletko sä Maria, oletko sä voiton tahtoinen persona? Joo. Minä myös tykkään voittaa. Minusta on kiva voittaa. Haluan saada paljon maaleja, jos pelaan jalkapalloa. Ja sitten toi tahallaan. En pelaa huonosti tahallani. Pelaatko sinä? Ei. Joo. Ehkä pari ihan hyvää fraasia, mitä voit käyttää. No niin, mutta se oli hyvä kysymys. En tiedä, voi olla, että en osannut vastata kovin hyvin, koska en ole ihan varma. Joo, se on hyvä. Joo, mutta ainakin saimme hyvää keskustelua, mielenkiintoista keskustelua, ja minusta tosi mielenkiintoinen aihe olisi vastata, jos ykitestissä olisi. Mutta minusta toi, en ole ihan varma tuosta kysymyksestä, minusta se on aika vaikea kysymys. Se olisi vähintään B2-tason kysymys. Joo, se on minustakin se on vähän vaikea. Ja tämä kysymys tuli monta testissä. Monta testissä. Sama kysymys tuli. Okei. Joo. Hyvä. Haluatko Katja kysyä vielä jotain vai lähdetäänkö torstai-illan viettoon?
siksi, mikä on aihe torstaina? Onko se sama ihminen ja lähipiiri? Tai... Meillä vaihtuu nyt ensi viikolla teema. Sunnuntaina on vielä ihminen ja lähipiiri ja sitten tulee arkielämä. Arkielämä. Okay. Ja joo, jos tuletko Maria myös ensi viikolla? Joo, minä tulen. Joo, me voidaan ottaa sitten joko tuosta Yki-kirjasta tai Sisunautista sitten tehtäviä ensi kerralla, mutta arkielämä teema on sitten ensi viikolla. Joo, minä haluan harjoitella mielipide tai kertominen ja tilanne tehtävä vähän. Joo. Joo, voidaan hyvin ottaa, jos tiedän etukäteen, että olet tulossa ja haluat valmistautua YKI-testiin, niin otetaan sieltä niitä tehtävätyyppejä. Nyt tämän päivän tehtävät oli enemmän kertomisen tehtäviä, mutta nyt emme ottaneet kellolla aikaa tänään. Joo, kiitos, oli mielenkiintoista jutella ja oikein hyvää loppuviikkoa ja nyt varmaan lapset vaativat jo vähän huomiota siellä, niin nähdään taas. Nähdään. Kiitos. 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 Moi moi. No moi. Tervetuloa.